Muistakaapa tästä lähtien kaikki, ketkä haluatte tilata kanavani, niin painakaa sitä kellon kuvaa, sitä kellonamiskaa myöskin, niin teille tulee aina sitten ilmoitukset, jos ja kun livet pärähtävät tulille. Se kellon kuvaa, kello, painakaa sitä kelloa. Kiitoksia. Kohta se kuulkaa selviää, kohta se selviää. Tätä on pyydetty, mutta hei, nyt sit semmonen homma. Totta kai te saatte laittaa, rakkaat kanavani katselijat, pyyntöjä, toiveita, mistä minä tekisin videoita, mutta muistakaa se, että minä en ihan pelkästään toiveiden perusteella pysty, se on sulla mahdottomuus näitä videoita tekemään. En todellakaan. Mutta kohta selviää, onko tässä Saisseen kiekko koskaan. En tiedä kehtaanko edes tuhlata mikroani sähköä tähän kyseiseen tuotteeseen, mutta ehkäpä minä nyt lämmitän vähän tätä kumminkin. Tiedättekö tämä tuoksu jo, mikä tulee täältä mikrosta? Siis jotenkin semmoinen etova. Etova on tämä tuoksu jo. Aivan jäätävä on tämä haju. Ihan... siis oikeesti tää on tosi niinku semmonen... ei hyvä. Ei todellakaan. Millähän mä osaisin tää... Tää on niin sitkeetäkin, että... No, tehdäänpä näin. Näin. Semmosta vähän niinku pulla, pullataikina. Oi somperi, että on kuuma. Ah. Mmm. Joo. Joo. Mmm. Joo. Siis. Ei. Ei. Mä olen tämän joskus aikoinaan testannut. Ja muistaakseni silloinkin oli aika pitkälti sama fiilis tämän systeemin suhteen. Mun täytyy sanoa ihan rehellisesti. This is horrible. This is horrible. En suosittele. En kenellekään. En kenellekään. Siis jos tämmöisiä on pakko syödä, näitä mikro tämmöisiä kengänpohjakiekkoja, niin se hetkinen, onko se salaami? Eiku meetwurst, eiku meetwurstiko se oli? No, kumminkin. Niin se on semmonen, minkä ehkä nyt pystyy vielä syömään, mutta... Iso no-no tälle. Ei jatkoon. En tule koskaan enää ostamaan. En. Ja muistakaa illalla 9:30-10 aikaan olla linjoilla, päräytetään livet tulille. Ja muistakaa myöskin sitä kellon kuvaa painaa siellä meikäläisen kanavalla. Niin saatte selville aina milloinka livet tärähtävät tulille. Kellon kuvaa painakaapa. Kiitoksia, kiitoksia.